Olen Anni ja te olette pyytäneet multa tosi paljon talon esittelyä, mutta älkää siis ihmetelkö, koska täällä on nyt meidän leiriläiset nukkumassa tai jotain, niin joo. Eli eka kun tullaan tänne, niin täällä on sohva, sitten tuossa on Luna, sitten tässä Roosa nukkuukin, niin ollaan hiljaa ja tuossa on Takka. Sitten tässä on keittiö tämmönen kuppilattialla. Joo, eli tuolla on jääkaappi, omenoita ja kukkaruukku taas tossa. Sitten tuolla on ovi ja tossa on jotain tauluja. Ja sitten mennään portaat ylös. Näin. Sitten täällä nukkuukin Milla ja Elina, joten ei herätetä niitä. Tuolla on sitten tommonen pokaali ja taulu ja tämmönen ovi. Sitten täällä on suihku. Sitten tossa on vessanpönttö ja lavuaari. Hei Roni, mitäs teet? Joo, ja tossa on siis peili. Ja sitten mennään tähän ullakolle tuolta portista. Niin täällä on vaan näitä satuloita ja niin. Ja tässä on Eerika ja Vilma. Nekin nukkuu, niin ollaan nyt tosi hiljaa sitten. Ja sitten mä näytän myös tässä samalla tämän toisen ruokavaraston jännetalliin. Eli täällä on paljon ruokaa ja pikkusekasorto. Sitten tuolla on pari puomia. Sitten tuolla on talli. Se on ruskun talli, mutta nyt se ei ole siellä. Sitten täällä on helmi. Ja tuolla on tommonen talikko. Ja joo. Sitten mulla on tämmönen auto, missä on loimia. Koska siis mun kuvauspaikkahan on ihan järkyttävä. Niin joo. Ja sitten tuolla on vielä tallit ja jotain tavaroita tässä ja tuolla ja tuolla ja tuolla. Ja sitten oikeasti älkää välittäkö näistä mun jutuista täällä, mutta joo. Ja Felix toivottaa teille tosi hyvää päivää, joten joo, tosi heippa.